Niin mä lähden sut parikymppiä. Lainaa. Toinen metro kuolema. Mä mietin, että jos on tappanut useamminkin kuin 2 kertaa. Tämä mies on erittäin vaarallinen ja aseistettu. Pää kylmänä eikä sooloilua. Et sä tosiaan tiedä, missä äiti on? Kuka pystyy määrittelemään, mikä on työ ja mikä ei? Mitä olisi vaikka poliisilaki? Sepä se. Suomen laki. 10 käskyä. Sä vitu muslimi puhut kyllä sen verran huonoa suomea, että mä en ymmärrä sanoa. Tää on mun raamattu! Tää on sun matkan pää! Vitu sekaisin sä oikein oot. Minussa on saatana. Ei Jumala tahto.